Intiassa juhlitaan halavana guruna tunnettua äiti Ammaa, joka täyttää 60 vuotta. Laajasta hyventäkeväisyydestäkin tunnetun äiti Amman syntymäpäiville odotetaan jopa 500 000 ihmistä. Äiti Amman synnyin kaupunki oli pieni ja vaatimaton kalastajakylä. Amman elämäntyön myötä Amritapur on kasvanut satojen tuhansien ihmisten pyhiinvaelluskohteeksi. Amman henkisessä keskuksessa asuu pysyvästi 4000 ihmistä. Ihan tavallisenakin päivänä ashramissa käy 2000 vierailijaa, mutta tänään Amman 60-vuotis syntymäpäivänä paikalle odotetaan jopa 500 000 vierasta. Syntymäpäiviä Amma viettää kuten jokaista päiväänsä halaamalla ihmisiä. Itselleen hän ei lahjoja kaipaa. Intialaiset tuntevat Amman mittavista kehitysohjelmistaan. Hän ruokkii vuosittain 10 000 000 ihmistä ja on rakennuttanut 10 000 asuntoja. Amman sairaala ja yliopisto ovat vähävaraisille ilmaisia. Syntymäpäivien yhteydessä Amman kansainväliset yhteistyökumppanit kokoontuivat pohtimaan ratkaisuja kehitysongelmiin. Well, the original motivation was the problem of creating a sustainable planet and the realization that the public in general needs to understand the sustainability issues and be better educated in order to create good policy. Suomalaisia Amma kannustaa hyviin tekoihin ja sanakin voi riittää. Heti syntymäpäiviensä jälkeen Amma lähtee Euroopan kiertueelle ja saapuu Suomeen 5. lokakuuta. Ja jutun lopussa äiti Amman sanoi, että yhdellä sanalla annat syyn elää, yhdellä sanalla ajat ihmisen itsemurhaan. Yrität tehdä hyvää sekä sanoin että teoin.